Oppimaan työyhteisön opiskelumalli perustuu itsenäiseen verkko-opiskeluun ja työpaikalla tapahtuvaan ryhmäopiskeluun. Ryhmä toimii itsenäisesti, ulkopuolista ohjausta ei tarvita. Ryhmä päättää itse, mitä opiskelee ja milloin opiskelee. Oppimaan kursseihin sisältyy lyhyitä videoita, tekstiä, linkkejä, keskustelufoorumi ja tehtäviä. Ryhmän jäsenet opiskelevat verkkosisältöjä itsenäisesti omaan tahtiinsa ja osallistuvat keskustelufoorumiin. Harjoitukset esitellään verkossa, mutta ne toteutetaan ryhmätapaamisissa. Esimerkiksi viikkokokouksissa tai tiimien yhteisissä suunnittelupalavereissa. Näin opiskelu on mahdollista toteuttaa työajalla ja työpaikalla. Kun ryhmä opiskelee yhdessä, uusien menetelmien ja ideoiden vieminen käytäntöön on mahdollista toteuttaa samanaikaisesti. Näin ryhmä kehittää itse yhteistä toimintakulttuuria. Sitä ei tuoda ulkopuolelta. Ryhmään on helppo kutsua opiskelijoita myös esimerkiksi opiskeluhuollosta tai järjestöistä, jolloin moniammatillisen opiskelun tuloksilla kehitetään kaikkien yhteistä toimintakulttuuria. Oppilaille Oppimaa tarjoaa ilmaiskursseja, joita opettajat, nuorisotyöntekijät, opiskeluhuolto ja järjestöt voivat vapaasti hyödyntää. Opiskelu Oppimaassa on tehokasta. Tarvitset vain verkkoyhteyden ja päätelaitteen. Kouluttajat ovat alansa parhaita asiantuntijoita. Kurssit on tiiviisti jäsenneltyjä, joten aikaa ei kulu turhaan. Opiskelija saa oppimateriaalit heti käyttöönsä. Oppimisalusta on helppokäyttöinen ja keskustelufoorumi, johon osallistuu eri alojen ammattilaisia ja ammattiin valmistuvia, edistää tehokkaasti vertaisoppimista. Tervetuloa opiskelemaan Oppimaahan. Me autamme sinua kohtaamaan tulevaisuuden kasvatushaasteet.